Ristikkäisnosto konttausasennossa. Asetu lattialle konttausasentoon niin, että kädet ja jalat ovat noin 90 asteen kulmassa suhteessa selkään. Nosta vasen käsi ja oikea jalka yhtä aikaa ylös vaakatasoon. Pysy asennossa parin sekunnin ajan ja palaa alkuasentoon. Nosta nyt oikea käsi ja vasen jalka vaakatasoon. Pidä hetki ja laske alas konttausasentoon. Pidä nilkka kevyesti koukussa. Säilytä alaselän ja kaularangan keskiasento koko liikkeen ajan. Tee nostoja 4 kertaa kumminkin päin, eli yhteensä 8 nostoa. Siltanosto kyljellä, polvet suorina. Asetu matolle oikealle kyljelle kyynärnojaan, vedä oikea polvi koukkuun ja pidä vasen suorana. Pidä vartalo ja reidet samassa linjassa. Nosta lantio irti lattiasta, lonkat suorina vartalon suuntaisesti, jalkaterät tukevat liikettä. Pysy yläasennossa pari sekuntia ja laskeudu rauhallisesti alas. Toista liike 6 kertaa. Kuudennen kerran jälkeen vaihda kylkeä ja tee liike 6 kertaa vasemmalla kyljellä. Lantion nosto yhdellä jalalla. Asetu matolle selälleen ja vedä polvet koukkuun. Käsivarret lepäävät suorina vartalon vierellä. Nosta kädet ristiin rinnan päälle ja aseta vasen nilkka oikean polven päälle. Nosta lantio ylös kohti kattoa hartioiden ja oikean kantapään varaan. Pysy yläasennossa parin sekunnin ajan ja laskeudu rauhallisesti alas. Pidä vartalo mahdollisimman tukevana, niska pitkänä ja leuka kohti rintaa. Toista lantionosto 4 kertaa. Vaihda oikea kantapää vasemman polven päälle ja tee sama liike 4 kertaa vasemman kantapään varassa. Keppikyykistys yhdellä jalalla. Asetu leveään haara-asentoon, vie keppi selän taakse pystyyn. Ota kepistä sopiva ote, toinen käsi pään yläpuolella ja toinen lantion kohdalla. Keppi koskettaa takaraivoa, lapojen väliä ja ristiluuta. Kallista vartaloa hieman lonkista eteen. Kyykisty vasemmalla jalalla, polvi jalkaterän suuntaisesti. Liuuta samanaikaisesti oikea jalkaa lattia pitkin suorana taakse. Jatka liikettä noin 90 asteen polvikulmaan ja nouse ylös takaisin lähtöasentoon. Toista kyykistysliike 4 kertaa. Vaihda tämän jälkeen käsien asento kepissä päinvastaiseksi ja tee liike 4 kertaa oikean jalan varassa.
Rintarangan kiertoharjoitus. Asetu matolle konttausasentoon niin, että kädet ja jalat ovat noin 90 asteen kulmassa suhteessa selkään. Tarkista, että alaselkä ja niska ovat keskiasennossa ja jalkaterät lepäävät vasten lattiaa. Nosta oikea kämmen vasten takaraivoa ja anna kyynärpään pudota kohti lattiaa. Aloita rintarangan kiertoliike kohottamalla oikea kyynärpää vaakatasoon. Seuraa liikettä kiertämällä yläselkää, niskaa ja päätä hitaasti kohti kainaloa leukarinnassa. Pysähdy hetkeksi loppuasentoon ja palaa rauhallisesti takaisin lähtöasentoon. Toista liikettä 8 kertaa. Tee sen jälkeen liike oikealla kädellä 8 kertaa. Pakaranosto kylkimakuulta. Asetu kyljin makuulle oikealle kyljelle, jalat suorina vartalon jatkona. Tue pääsi kyynärpää koukussa olevaan oikeaan käteen. Tue tarvittaessa asentoa edestä vasemmalla kädellä. Nosta jalat hiukan irti lattiasta. Nosta vasenta jalkaa polvi suorana ja nilkka koukussa ylös ja palauta se alas oikean jalan yläpuolelle. Molemmat polvet osoittavat koko ajan suoraan eteenpäin. Toista nosto 8 kertaa. Käänny vasemmalle kyljelle ja toista liike. Polvipunnerrus. Asetu matolle konttausasentoon. Vedä polvet koukkuun lähelle pakaroita. Tarkista, että käsivarret ovat hartioittesi leveydellä ja kohti suorassa kulmassa suhteessa vartaloon. Aloita punnertaminen. Laske vartaloa hallitusti käsien varassa kohti lattiaa ja pidä selkä, niska ja pää yhtenä lankkuna. Punnerra ylös ennen lattiakosketusta ja pyri edelleen olemaan lankkuna. Toista punnerrus 6 kertaa. Mikäli asento sattuu polviin, laita tyyny polvien alle. Jos olkapään seudussa tuntuu kipua, käännä kämmeniä hieman kohti vartalon keskilinjaa. Tämä saattaa helpottaa punnertamista. Lisää toistojen määrää kaikissa liikkeissä vähitellen 12 harjoittelun edetessä.